pojat nyt oikeisiin töihin. Niin, Kiitoksia. Kiitos ja hyvää rallia. kiitos samoin. Tervetuloa uuden videon pariin. Tosiaan tää viikonloppu tullaan pyörimään Länsirannikon SM-rallissa. Ollaan saavuttu tänne Turun Kupittaalle. Tää on meidän ensikosketus Länsirannikon SM-ralliin. Ja tällä videolla tuutte näkemään, että mitä kaikkea tämmöisen rallin järjestäminen ja tämmöisen rallin maaliin vetäminen oikein vaatii kilpailun järjestäjiltä, toimitsijoilta, talleilta ja muilta tämän organisaation kriittisiltä elimiltä. Ja käydään ottaa muutamat haastattelut tossa ja perehdytään. Ammattilaiset saa sanoa, että millainen niinku urakka on tämmöiseen SM-ralliin saapuminen ja siihen valmistautuminen, ja käydään erikoiskokeella ja näytetään kaikkea sitä, mikä ei välttämättä niistä perinteisistä onboard-videoista välity. Tervetuloa mukaan! Selvästi jännittynyt ja odottavainen fiilis kaikilla. Jokainen on työtouhus täällä ja hirveällä kiireellä valmistellaan ensimmäistä autoja tuohon erikoiskokeen ykkös-EK niinku lähtöön. Ja pojat nauttii. Kyllä. Mikäs täällä on? Täällä on 23 astetta lämmintä ja aurinko ainakin puoliksi paistaa, mutta jännittävää. Ensimmäistä kertaa ikinä ainakin minulle SM-ralleissa. Ja meille kaikille. Onks Nepa ollut SM-rallissa? En oo ollut. Joo. Nepa on konkari, se on kiertänyt noita MM-ralleja, mutta F-kupi jotain ralleja ja tämmösiä ollaan kyllä käyty ja pienempiä, mutta nyt ollaan ihan niin sanotusti arvosarjan äärellä, että ainakin toistaiseksi niin täällä on porukka vielä ihan hyvin mieli, että katsotaan sitten kun tuolla tulee pari kaatoa erikoiskokeilla ja tälleen näin, niin muuttuuko se mieli. Ja tietysti huomenna lauantaina, nyt eletään siis perjantaita, niin lauantaina on se itse niinku pääpäivä, sanotaanko näin, että tänään ajetaan vaan 2 erikoiskoetta tossa illalla ja tälleen näin, että huomenna kun on esimerkiksi huolto, niin väitän, että täällä on varmaan aika kiireistä. On varmasti. Näyttää nyt jo olevan aika monella. Tuntuu menevän hikihatuissa laittamaan näitä autoja kuntoon ja kaikkea muutakin. Mikä on hienoin auto, mitä nähtiin tässä ensimmäisen 10 metrin kävelyn jälkeen? Tälleen nyt kun on tässä katsellut, niin kyllä sprinteri. Niin. Kyllä minä sanoin, että se oli ehkä tuo Evo tuolla. Joo, siellä oli komea Evo Mitsu. Tosiaan sieltä tulee näköjään R5 Skoda. Nää taitaa olla niinku tulos katsastuksesta nämä autot tällä hetkellä, että ne käyköhän ne jonkun alkukatsastukset, pakkohan niitä on käydä. Et vähän sellainen niinku hoppuja, autoja ja kuljettajia ties missä ja tälleen näin, että varmasti rauhoittuu hyvin paljon tää kilpailukeskus sitten kun autot lähtee niinku baanalle. Mut joo, lähdetään kattoo mitä löydetään. Tääkin vähän tyhjempi tää varikkopaikka. Joo, täällä on tilaa ainakin olla että 100 kuljettajaa olisi voinut ilmoittautua vaikka lisää ja hyvin olisi mahtunut. Katsotaan. Käydään tuossa TGS:n luona ja katsotaan suostuuko ne antaa pari sanaa haastattelua.
tomorrow. Check out this. Yeah. You can right now you setting up the Hapanka. Melkoinen karkkikauppa sellainen, kun miettii, että täällä menee ralliautoja ympärillä ja tuossa on R5 Skoda vieressä ja simulaattoreita ja tälleen näin, niin mikä täällä on ollessa? Mestari itse saa näyttää malliesimerkkiä ja katsotaan kuin käy sitten, kun me lähdetään Neppan kanssa ja jos juomaa kuppipekkiin, niin lähdetään sitten kokeilemaan. Katsotaan kuinka nopeasti päästään Leppiskoon. Nyt meikä ottaa kameran ja nyt katsotaan, miten iso mies mahtuu ralliautoon. Hyvin mahtuu isompikin kaveri ajamaan. Tietysti puppipänkin koko voi aina kasvattaa. Tulkaa näihin ralleihin ja täällä kun on niinku tarjontaa tällaisia mahdollisuuksia, että on niinku 2 simulaattoria, niin tulkaa kokeilemaan ja ajaa näitä. Täällä on kuitenkin niinku ammattilaiset, ketkä osaa kertoa näistä. Niinku miksei? Tää ei kuitenkaan. I have to make sure this is free. Yeah. Tää ei kuitenkaan maksa mitään. Piti varmistaa, että on ilmasta, ettei tuu laskuun perään, mutta joo, tää on ilmasta. Tulkaa ihmeessä kokeilemaan, koska tää on ihan siistiä kuitenkin, että tässä näkee sen, että kuinka paljon simulaattorit on lähentynyt moottoriurheiluun ja kuinka iso merkitys niillä on siihen niinku treenaamiseen ja siihen aikaan, kun ei käytännössä ajeta. Ja just se, että mistä ollaan puhuttu nyt, niin se on huomattavasti edullisempaa ajaa puuhut tai treenata tuolla simulaattorilla, kun ajaa sit itse tuolla oikealla autolla. Ja tosiaan tää, missä me nyt ollaan, on siis HMV Motorsporti, eli virolainen talli täällä Länsirannikon SM-rallissa ajetaan myös Viron mestaruussarja. Ja tää on niinku mestaruussarja osakilpailu. Eli virolaiset kuljettajat saa tästä Länsirannikon SM-rallissa niinku pisteet ja ne ajaa siellä mukana. Ja täällä on nämä simulaattorit tosiaan niin tarjolla ja siinä niinku takana niin valmistellaan R5 Skodaa. Ja sitten tuolla simulaattorissa menee R5 Skoda pitkin mettiä. Mut sieltä sentään he ei ajanut siihen samaan taloon, mihin me ja Neppa ajettiin. Hei, parempi aika kuin Neppal. Ai oli? Oli. Paljon Neppalla oli? Yli 5 minuuttia. Oho! Ja itse asiassa parempi aika kuin sinullakin, et revireikä. Ei varmasti Se ollut. oli 448. Tää pitää tarkastaa. Vari. Tää pitää tarkastaa videolta. En meinaa. En usko. Näinköhän se koija se tapina. Ei katso, mä lautan, että ukko tuli vetreästi sieltä. Sinne meni loppupäivä puhti. Joo, se on aika hikkistä hommaa tuo simuajaminen. Se oikeesti sellainen, kun miettii, että tässä ei ole mitään G-voimia, että sulla on vaikea pitää. Siis toi yllätti mut ihan totaalisesti, että kuinka paljon toi ratti oikeastaan tää takaisin. Joo, ja me väitän, että sitä saa vielä niinku nostettua sitä, että kuinka monta nyt on, niin tossa ratissa niinku on vääntöä, mutta Tuli kyllä oikeesti, käsijärvo oli aika veikeä. se on vielä, kun sitä osasi käyttää oikeaan aikaan ja oikealla tavalla, mutta joo, siistii hommaa. Hei, jos olette jossain tapahtumassa, missä on simulaattorimahdollisuus, niin ehdottomasti käykää kokeilemassa simulaattoriajamista. Kuvahan vielä ihan vaan. Ai pitääkö? Ihan vaan, että se on sit se todiste. Eikä voi. No joo. En tiedä kuuluuko, mutta Vireli vaihtaa tossa takatos ja hirveitä kyytiin noita renkaita kilpailijoille alleen, niin kompurat sun muut huutaa, mut nyt ollaan ottamassa ensipurasu rallimakkarasta. Miltä maistuu? Aivan ihanalta. Suu täynnä rallimakkaraa. Ei tän paremmaksi voi homma mennäkään. Eli onko se totta se rallimakkara taika? Se on täysin totta.
Noniin, nyt syödään. Nepa on ihan hiljaa tuolla, kun se nauttii makkarasta. Hyvä on. Bon appetit. Pien virkistystauko. Chat, chat. Bändi värittää Chat. vehkeitä. Check 1, 2. Chat. Nyt tää kesäkaudelle. Se on tällä hetkellä se jolla sitten pistetään tällä hetkellä kovat piippuun. Roope Hirvonen, Karikosken moottorikerran Tuomas Törri istuu kartturin paikalle ja Ford Fiesta ajattinaan Roopen sarjan nelosena reitille. Minkälaisin ajatuksia tuonne asfalttia kohti? Joku muu hoitaa sen niinku höpöttämisen kerrankin puolelle. Minäkin voi pitää välin turvani kiinni. Sitten löytyy myös noista virolaiskuljet loppukaudelle. Mielenkiintoista nähdä, miten Joa vauhti täällä Turussa riittää. No mitäs täällä nyt tapahtuu? Tän päivän erikoiskokeet on ajettu ja ilta- vai yöhuolloksi tätä nyt voisi kutsua. Ja 2 erikoiskoetta ajettu ja huomenna ajetaan loput. Että täällä on taas vipinää täällä varikolla, kun alkaa tää huolto. Ihmetellään ja katsotaan mitä löydetään. Katsotaan jos Asumaa Teemu tulisi jossain kohtaa moikkaamaan. Vielä ei oo natsat sillä tasolla, että vois vaan kävellä tosta teltan sisään ja sanoa vaan, että moro, otetaan vuoroa. Ja näin käynnistyy lauantai-päivä, eli niin sanottu pääpäivä Länsirannikon SM-rallis. Käytiin tuossa lepäämässä ja latailemassa akkuja ja nyt ollaan täällä Kupittaa kilpailukeskuksella ja tänään ajetaan vähän enemmän erikoiskokeita kuin eilen. Et eilen oli tosiaan vaan se 2 ja tänään lähdetään Sauko-ojalle katsomaan itse pätkää, että mennään ihan reitin varrelle ja nähdään ensimmäistä kertaa tänä viikonloppuna sitä kunnon kilva-ajoa ja sitten kun nämä autot on sit tuolla erikoiskokeilla ja tää kalusto niin sanotusti ulosmitataan, että tosiaan tuo perjantai-päivä meni pitkälti siinä, että pyörittiin tää kilpailukeskuksella, tutustuttiin huoltoalueisiin ja käytiin haastattelemassa muutamaa tallia ja sitten niin tutustumassa paikkoihin ja niin sanotusti verkostoitumassa, mutta täällä on hyvin lähtenyt väkeä liikkeelle ja on kuuma siis. Tällä hetkellä 23 näyttää kello ja 26 astetta pitäisi olla, että 3 astetta lämpenee ja aurinko paistaa kirkkaalta taivaalta. Ja vielä tarkemmin tämän päivän gameplanista, eli nyt ollaan täällä niin sanotulla festarialueella, eli tässä Kupittaa kilpailukeskuksella. Tästä lähdetään kohta käymään tuolla huoltoalueella. Käydään siellä vähän pyörimässä ja ihmettelemässä, katsotaan saataisiko vähän juttua ja sitten käydään syömässä lounas ja sen jälkeen suunnistetaan kohta Sauko-ojaa. Katsotaan siitä se EK6 ja sitten sen jälkeen palataan tänne Kupittaalle ja täällä on sitten maaliseremoniat ja palkintojen jaot sun muut ja sellaista. Moro isäntä. Terve, terve. Just selitin tässä, että tämän päivän gameplania ja sitten niin sitä, että lähdetään sinne Sauko-ojalle katsomaan. Näet sinäkin ensimmäistä kertaa ralliauto tuolla tiellä. Ei nähnyt kuin viimeksi eilen tuossa lähtökovilla, mutta siinä ei hirveästi päässyt fiilikseen.
Joo, ne ajaa vähän kovempaa tuolla pätkällä kuin tossa maalialueella. Oli kyllä niin lussun näköisiä vehkeitä, että katsotaan mihin ne. Ai jaa. No joo. Nyt kaikille niille, ketkä on ajamassa Länsirannikon SM-rallissa, niin voitte ottaa yhteyttä, niin katsotaan, laitetaan Juho joku ralliauto kyytiin ja katsotaan, että onko ne niin lussun näköisiä vehkeitä kuin Juho väittää. Et voi olla, että menee pojalle ilme vakavaksi, kun hyppää sinne erikoiskokeille jonnekin testipätkälle jonkun kyytiin. No tälleen nyt kun eilen käytiin siinä simulaattorissa, meidän voi mennä suoraan ajamaan. No nyt on kovat puheet. Katsotaan jos joku haluaa uskaltaa lainata autoa tai ottaa Juho kyytiin, niin ottakaa ihmeessä. Katsotaan, siitä tulisi mielenkiintoinen päivä, kun Juho saisi vähän vauhtia perseen alle niin sanotusti. Nyt ollaan täällä Veritas-stadionin kupeessa huoltoalueen alla ja täällä alkaa olla ihan hyvä pöhinä. Täällä niin sanotusti valmistaudutaan tuohon puolen tunnin huoltoon ja odotetaan, että autot tulee. Täällä on hyvin väkeä lähtenyt liikenteeseen. Ja joo, käydään katsoa, jos joku kertoisi meille, että miten pitää valmistautua tuohon huoltoon, että onko siellä mitään. Täällä tulee erotuomaritkin, mitkä pitää huolen, ettei täällä tapella täällä varikkoalueella. Tulee keltaista korttia, jos riehutaan täällä. Joo, katsotaan, hyökätään kohta. Jos joku antaisi pari sanaa kameralle. Ja nyt ollaan saatu ammattilainen paikalle ja kysytään, että mitä tapahtuu puolen tunnin huollossa. Katsotaan tärkeimmät kuntoon, mitä on pätkällä tullut, vaurioita, koitetaan saada pahimmat alta ja sitten tietysti spänneriä, se mikä keretään, että se kataa joka nurkka ja katsotaan renkaat ja se on loppupeleissä tässäkin kun nyt on vähän tuhoa tullut tuolla pätkällä, niin loppupeleissä aika lyhyt aika koittaa saada. Mitä tuhoa on tiedossa tullut? No jotain väliaikatietoja saatiin, yksi rengas, tai itse asiassa 2 rengasta, 1 vanne, lokaria, sisälokaria, jarrujäähytintä, puskuria, sen semmoista. Katsotaan mitä muuta paljastuu. Parhaan mukaan koitetaan nyt valmistautua ja katsoa. Osia saatiin tuosta kilpakumppanilta aika hyvin. Eli täällä rallipuolellakin toimii aika hyvin ilmeisesti se, että jos jotain hajoaa ja sitä ei ole, niin viereeseen pilttuu se kysymään. Kyllä, se toimii joka suuntaan siinä vaiheessa. Yllättävän hyvin pelittää. Sitten vielä sen verran, että jos joku, kuka tätä kattelee, haluaa lähteä mukaan ralliin, niin mikä on paras vinkki, että pääsee käytännössä niinku, ei kuljettajaksi, vaan niinku osaksi tiimiä? Pistikö pahan? Kyllä se varmaan se oma-aloitteisuus ja osoittaa mielenkiintoa ja innokkuutta siihen ja tekee parhaansa siinä, jos pääsee näyttämään taitonsa jossain. Mun nyt on siinä mielessä vähän huono sanoa, kun mä oon suhteiden kautta tähän hommaan päässyt, mutta ei ne varmaan olisi ensimmäisen rallin jälkeen mukaan ottanut, jos ei olisi mielenkiintoa ja tekemistä osoittanut. Oma-aloitteisuus ja se on mielenkiintovaa lajia kohtaan, niin väittäisin, että pääsee aika pitkälle jo. Suhteet helpottaa tietysti. Ainahan ne tekee. Mut hei, tsemppi huoltoon ja hyvää rallia. Kiitoksia. Kiitos. Pari sanaa tosta Grönholmin teltasta mekaanikolta ja sieltä tulee nyt Grönholmin auto, niin katsotaan millainen urakka noin sit on kohta, että ilmeisesti kaaria, puskuria, jotain muita juttuja oli rikki, mutta sen verran, että Benjamin Korhola oli ilmeisesti 2 kertaa kaatanut auton tuolla erikoiskokeella. Joo, eli nyt siinä suoristetaan katsasta ja desibelimittausta tuolle autolle. Ja tuo on varmaan ikävä paikka, kun on hirveä kiire saada auto kuntoon ja joutuu katsastuksessa desibelimittauksiin ja tälleen näin, ja huolto on kova kiire. Tietysti se huoltoaika, se puoli tuntia on sama kaikilla, että sen puoleen, mutta täällä on
TV-kamerat ja kaikki kuvaamassa, niin katsotaan miltä tuo auto näyttää, kun se on siellä kaatunut Joo, sieltä tallissa alkoi hoppu nyt, eli tuulilasi vaihtoi ja kaikki muut hajonneet osat, mitä kerkee vaihtamaan, niin vaihdetaan. Ja se on tää rallin varjopuoli tietysti yleisölle viihdyttävää, että tolleen käy, mutta eihän kenellekään ikinä toivoisi, että tolleen käy. Et aika kallis paukku ja sit muutenkin niin tekee paljon ylimääräistä siihen, että vie käytännössä keskittymistä siitä itse suoriutumisesta ja aiheuttaa hikikarpaloita tallille. Mut tällaista tää ralli välillä on. Nopeasti rupes painaa hommaa. Ois yks. Ei siinä kauan nokkatu. Ollaan vielä tässä Pakko Motorsportin teltakupessa. Täältähän löytyy tutun näköinen isäntä. Mitä täällä tapahtuu? Täällä on autohuolto menossa. Tuulein vaihtoa ja tuulilasin vaihtoa ja vähän oikomista. Kuulostaa siltä, että on vähän kiire. Joo, näyttääkin siltä. Joo, ei mitään. Jatka työjohtajan toimimista, niin eiköhän se siitä. Eiköhän tää. Joo. Nyt ollaan täällä huoltoalueen alla ja meillä on monelle varmasti todella tuttu kaveri, mutta kerro kuka oot ja mitä teet niille, ketkä ei tiedä. Mä oon Haapamäen Henri Sastamalasta ja kai mä jonkinlainen mediapersona sitten oon sillä lailla. Mä oon itteeni tituleerannut, että täällä ollaan nyt Ylen paita päällä, tehdään koosten lähetys TV2 rallin SM-sarjasta ja mä kiertelen nää kaikki SM-rallit Ylen leiviseen ja sitten myöskin noi MM-rallit ja niissä asiantuntijaroolissa touhutaan ja vähän Jyväskylästä ralliradioa ja vähän itsekin kilpaa Sivalle ollut parikymmentä vuotta, niin semmoista touhua. Mites oot parikymmentä vuotta ajanut kilpaa ja moni varmasti kuka moottoriurheilu on pidemmän aikaa seurannut niin tietää, mutta mitä moottoriurheilulajeja oot ajanut? Aloitin lapsena 6-7 vanhana kartingista, siitä on jokunen vuosi ja sitten vähän motocrossia välissä ja siitä joka mies luokkaa 3 vuotta ja heti kun sain ajokortin niin 10 vuotta rallia. Siitä Junnu VRC-tasolle saakka ja siitä pari SM-mitalliakin ja sitten siirryin rallycrossiin ja siitä 7 vuotta päälle ja siitä on pari Suomen mestaruutta ja muutama muu SM-mitallia ja nyt sitten paremmin ehkä tätä mediahommaa tänäkin vuonna, että en tiedä ajako ollenkaan kilpaa tänä kesänä, että viime vuonnakin ajoin enää 3 kisaa rallycrossia ja vähenemään päin, että nyt paljon enemmän tätä kaikkia muuta hössötystä. Mites varmasti saadaan joltain kuljettajat kommentit, että miten on hyvä aloittaa ralli, mutta miten olisi hyvä lähestyä ralliin tälle, jos haluaisi tehdä vaikka mediapuolesta töitä? Mediapuolella, jos haluaa töitä tehdä, niin ralleihin pystyy hakemaan tämmöistä media-akkreditointia, eli pääsee mukaan ihan tekemään mediaa ralleista ja kannattaa lähteä jonkun mukaan, joka täältä tekee hommia, niin näkee vähän minkälaista se on ja moni tiimi tarvitsee todella paljon esimerkiksi some-osaajia, joten heille olisi käyttöä todella paljon. Tiimit tarvii näkyvyyttä ja huoltomiehillä on kädet täynnä ja kuski ja kartturi ei ehdi, niin tämmöistä some-työskentelyä varsinkin tänä päivänä niin kannattaisi tehdä. Ja varsinkin kun se nuoremmalta sukupolvelta tuntuu luonnistuvan. Kyllä, juurikin näin ja se on todella tärkeä markkinointikanava tänä päivänä. Hei Henkka, missä ihmiset, ketkä on kiinnostuneita, voi sua seurata? YouTubesta löytyy Haaback-nimellä ja Instagramista Haapamaki Racing on tilin nimi, niin siellä ihmiset seurailee. Sinne tulee aika paljon autourheilun vierestäkin, kaiken näköistä perhe-elämästä, mopolla-ajoa ja saunomiseen ja milloin mihinkin. No niin, hyvä. Käykää ottaa tilit haltuun ja Henkka, kiitos haastattelusta. Kiitoksia, kiitos ja hyvää rallia. Kiitos samoin. Noniin. Nyt ollaan täällä Suvannon Markun kanssa. Kerro vähän itsestäsi ja siitä, että mitä tällaisen rallin järjestäminen ja maaliinvienti oikein vaatii toimitsijapuolelta? Joo, tosiaan Suvannon Markko ja olen Turun urheiluautoilijoiden puheenjohtaja ja tässä rallis mun tehtäväni on järjestelytoimikunnan puheenjohtaja. Eli ehkä sit niinku virallisesti semmonen kirstunvartija. Joo. Mutta tämähän vaatii hirveästi ihmisiä. Me ollaan tätä niinku, kun kisa loppuu, niin seuraavaa aloitetaan tekemään lähes niinku, että se on koko vuoden työ mitä tässä menee. Meillä on
varmaan rallijärjestelyssä noin 400 vapaaehtoista. Siinä on mukaan lukien tietysti erikoiskokeajärjestäjät ja oma seuran jäsenet, mitä on. Ja vähän omat osa-alueet jokaisellaan. On katsastukset ja reitit ja sitten nämä oheistapahtumat, mitä täällä kaikki nyt on Kupitallakin tehty ja oltu. Tämä on pitkä prosessi, tämä vaatii pitkää hermoa, tämä vaatii paljon yhteistyökumppaneita. Kaupungin kanssa ollaan käyty palavereja, ollaan ihan kaikkien kanssa niin palaverataan ja sitten toivottavasti tämä tuska loppuu tänään. Kuuma on ainakin, Turku tarjoaa kyllä parastaan, meikäläiselläkin otsa kiiltää. Markku on vähän viileämpänä täällä näin, että viileä kaveri, mutta muutama sana, että jos joku haluaa lähteä mukaan rallitoimitsijaksi ja auttamaan käytännössä rallin järjestämistä ja on kiinnostunut siitä, mitä täällä tapahtuu, niin mitä kautta joku, joka ei ole moottoriurheilussa millään tavalla osallisena, niin mitä kautta se voi osallistua tähän tapahtumaan tai tapahtuman järjestämiseen tai ylipäätään toimitsijatehtäviin? No ihan vaan autourheiluseurojen kautta, että ottamalla yhteyttä niihin eri autourheiluseuroihin. Esimerkiksi meilläkin Turun urheiluautoilla löytyy nettisivut. Siellä on eri toimihenkilöiden sähköpostit tai voi vaikka soittaa mullekin ihan kuivaa. Siis kaikki tarvitaan, eikä kaikkien tarvitse olla edes seuran jäseniä, mutta tietysti seurassa se yhteisöllisyys tulee näkyviin. Että seuran jäseniä tietysti tarvitaan ja vapaaehtoisia tarvitaan. Mutta eihän se autourheilu ole tosiaankaan sitä, että kaikki haluaa vaan ajaa. Tässä on paljon tekemistä tässä täällä tekemisen puolella. Kyllä. Ja näitä kisoihan tehdään niille kilpailijoille, niin ne tietysti tykkää tämmöisistä kisoista. Ja nyt meitä tosiaan keli se on kyllä tosi hyvä nyt meille. Kyllä. Lupas aikaisemmin ukkosta, mutta nyt näyttää silleen, että ukkosrintamaa ei ainakaan vielä näy. Joo, ei onneksi. Joo, äsken haastateltiin tosiaan Haapamäen Henkkaa, niin Henkasomet saittekin jo, mutta Markku ei vissiin seurata somessa. Ei vissiin. Jes, kiitos. Kiitos. Nyt ollaan Kupittaa paviljongin meno lounastauko. Pojat pysyy tyytyväisenä, kun saa lihapullaa ja muusia. Mutta joo, tällainen lounas ja kohta lähdetään kohti Saukoa ja erikoiskoetta. Nyt ollaan kävelee Saukoa ja erikoiskokeelle. Voi sanoa, että on lämmin. On. On lämmin. Nyt on 26 astetta varjossa, et en tiedä paljon tässä auringossa on, mutta joo, lähdetään katsomaan tosiaan Saukoa ja erikoiskoetta ja tarkoitus olisi mennä käymään myös siinä Saukoa ja Vipissä ja nähdään vähän, että millainen se vippi on ja katsotaan siitä. Kuulemma on aika kivat maisemat siihen pätkälle, että siinä on kuulemma hyvä kohta siinä pätkässä, niin lähdetään ihmettelemään. Vielä olisi vaan vähän kalpittavaa, että päästään sinne, mutta kyllä tää tästä askel kerralla. 10-15 kilsaa. Mitä? Ei ehkä ihan niin paljon. Kilsa maksaa. Mut joo, katsotaan kun päästään sinne vippiin. Nyt se kuvaa. Kato, pojat tuli tänne nauttimaan. Kisaturistit. Vitun nepa. Ja mikä siellä on siellä poutsissa? Raatas vähän. Kyllä. Nyt ollaan Saukoa ja VIP-alueella ja tunnelma on hyvä. Jengi nauttii, keli on ihan kuin morsian ja livebändi soittaa täällä. En tiedä, onko hienompaa tapaa kyllä viettää kesäpäivää. Vähän on noussut pilviä nyt, tai kerääntynyt pilviä. Toivotaan, ettei se niin sanottu ukkosmyräkkä tuu tuolta. Mutta tää on kyllä siistiä, jos teillä on mahdollisuus mennä johonkin rallivippiin. Tääkin on meidän ensimmäinen kerta ja ollaan täällä siis tosiaan vaan katsomassa yksi erikoiskoe, että näyttämässä teille, että mitä täällä ralli tarjoaa. No joo, siinä alkoi olla jo vähän
tyrkkää. Se alkoi tulemaan sieltä vähän kovempaa kuin nuo etuautot. Katsotaan, nyt kilometriä tunnissa tuli tänne. odotetaan siis innolla, kun Asumahan Teemu tulee ja pistää meille show, koska eilen juteltiin Asumaa Teemun kanssa ja me sanoin Teemulle, että joo, että me ollaan siis Haukoa ja koulukohdalla, että tuohon vauhilla sitten, niin se sanoi, että no katsotaan mitä keksitään. Mutta eiköhän ne tuu kovaa kaikki nuo SF1 autot. Sieltä tulee nyt Niklas Grönholm. Hyvin pölisää. Kohta mennään ottaa vähän lähempää. Teemu Asumaa, joka johtaa tällä hetkellä Asumaahan painoi aika lujaa. Joo. Toi on se semmonen avarake Fiesta, minkä saa tuolta Fordin jälleenmyyjältä. Aika kiva. Meillä on vieraana Suvannon Laura, joka on hyvin tärkeä osa tätä länsinahkoa rallia. Kerros Laura, mitä teet? No mitä kaikkea mä teen? Mä oon vastaan tästä VIP-alueesta, eli meillä on täällä noin 150 henkeä meidän sidosryhmiä ja yhteistyökumppaneita, rallin yhteistyökumppaneita. Ja sit mä oon ollut aika kädet syvällä savessa tuon Kupittaan alueen kanssa, eli meillä on siellä tänään ollut tämmönen koko perheen lasten tapahtuma. Ja me ollaan haluttu tarjota myös perheen pienimmille tämmönen turvallinen, mutta vauhdikas mahdollisuus tutustua näihin rallitapahtumiin. Niin sitä mä koitin vähän etänä hoitaa täältä käsin myöskin. Kuinka monta 1000 askelta tuli eilen käveltyä? No eilen tuli kyllä kellot ja ourat näytti, että 23 000 askelta. Ihan tommonen ok päivä on. Tehtäviä on siis hyvin laidasta laitaa, että on tosi helposti lähestyttäviä hommia, eli tämmöisiä liikenteenohjaustehtäviä, tai sitten se, että tulee vaikka ralliin somevastaavaksi, tai tulee mukaan buffettiin tai muihin talkoohommiin. Mulla on nyt enempi ollut tämmönen myyntiä, markkinointi ja tapahtumatuottaja, ja se on jotenkin musta ollut aika kivaa, koska se vähän tukee myös omaa työelämää. Mitä enempi haluaa tehdä, mitä enempi on intoa tehdä, niin sitä enemmän myöskin yleensä saa kyllä tehtäväkseen. Että harvemmin meillä on sellaista tilannetta, että meillä olisi liikaa talkoolaisia. Ja hyvinhän hartiavoimin näitä tehdään. Että tää ottaa tietysti aika ison loven vapaa-ajasta, mutta tää myös mun mielestä on hyvin antoisaa. Eli täältä saa paljon hyviä uusia ystäviä, täällä verkostoituu ja täällä tulee semmoista työkokemusta, jos näin voisi sanoa. Mutta se, että jos haluaisit lähteä nyt uutena mukaan, niin kyllä mä ehdottomasti liittyisin johonkin paikalliseen autourheiluseuraan, tarjoutuisin vapaaehtoiseksi ja lähtisin vaikka jostain pienemmästä. Eihän sen tarvitse SM-rallilla tosi iso puristus, mutta se, että ilmoittautuu vapaaehtoiseksi ja sitten tulee niihin helppoihin hommiin, lipunmyyntiä näin, ja sitten kun sä pääset vähän porukkaan, sä pystyt kasvattaa sitä ja ottaa sitä vastuut lisää. Toisaalta meillä aika paljon rallissa on myös kyse siitä, että paljonko meillä on yhteistyökumppaneet ja paljonko meillä on yhteistyötalkoolaisia. Eli monet urheiluseurathan on meillä vaikka lipunmyyjinä. Täällä paikallinen TPS on meillä myymässä lippuja erikoiskokeille. Et sitten taas tämmöinen seurayhteistyökin on tosi hyvä siinä. Vaan vuoren huippu on se, mitä ihmiset näkee aina autourheilutapahtumissa. Toi itse ajaminen ja kilpailusuoritus, se on se vuoren huippu. Mut just, että se vaatii niin paljon, että tämmönenkin näinkin iso kuin tämmönen arvosarja tapahtuma saadaan järjestettyä. Mutta loppuu vielä kyssäri, että milloin nähdään Suvanto Laura tuolla kilpailu toisella puolella. Nyt oot paljon ollut täällä taustalla pyörimässä, niin onko mahdollista, että joskus saattaisi jotain tällaista ehkä joskus tapahtuu? No ehkä joo, siis mulla on aika pitkä tausta autourheilijana ja mä oon tehnyt aika pitkän siivun tuolla kilpailijauran puolella. Mä tiedän myös mitä se on se kilpaileminen siltä puolin ja kilpailuissa mukaan oleminen. Mä oon aika hyvin sivuuttanut sen, mutta never say never. Ainahan mulla, kun mä näitä katon, kun nämä autot menee täällä, niin pieni kipinä syttyy itsessäni, että
En tiedä milloin, mutta jos näitä niinku tietynlaisia ikäkriisejä tästä tasaisen tappavasti tulee, niin ehkä mun tulee sitten vielä joku tietynlainen pulte päästä tänne radan puolelle. Mä oon tosi iloinen, että te olette tullut tänne, koska tää on mun mielestä hyvä esimerkki siitä, että tuo sitä omaa innokkuutta, haluaa tulla tänne mukaan, niin mä kyllä luulen, että ensi vuonna sun soi puhelin ja ihan toisia hommia tänne meidän kisoihin. Nyt hyvästellään saukoa ja VIP ja lähdetään kohti Kupittaa kilpailukeskusta. Nyt ollaan löydetty nuoria talkoolaisia. Olette ollut katsastamassa. Kyllä. Joo. Mikä on saanut teidät mukaan Länsirannikon SM-ralliin? No siis, mua ainakin pienestä pitäen kiinnostanut kaikki autot ja autourheilu, niin ehkä se. Niin joo, aika sama. Miten on päivä mennyt? Mitä olette päässyt tekemään ja näkemään ja kokemaan? Hyvin on mennyt. Me ollaan oltu puntariryhmässä ja sitten eilen mitä me katsottiin? Kaikki turvavarusteet ja turvavyöt ja penkit ja mitä kaikkea autosta löytyy. Hei, esimerkillistä toimintaa ja tää on just se, mitä tarvitaan moottoriurheilussa. Onko jotain sanoa, mitä haluaisitte sanoa muille nuorille, että lähtis mukaan? Lähtekää ihmeessä, tää on mukavaa hommaa ja silleen. Ja nälkäisen ei tarvii olla. Ei tarvi. Jes. Lähtekää mukaan. Nyt ollaan täällä kilpailutoimistolla ja Kristiina kertoo meille vähän, että mitä täällä kilpailutoimistossa oikein tapahtuu rallia aikana. Okei, eli varmaan ihan ensimmäisenä päivänä torstaina niin kerättiin kaikki materiaalit, eli erilaiset numerot ja tiekartastot ja tämmöiset, mitä ajajat ja kartturit tarvitsee. Ja eli näkyy, että tää nyt ei enää todellakaan ole paljon sitä materiaalia ja normaalisti tämä tupa on todellakin täynnä ja tuolla omassa solussa siis meidän toimistoon toi media-ihmiset, eli he jakaa sitten noin medialiivit ja siihen liittyvät. Sitten tosiaan kun kilpailijat saapuu, me tarkistetaan heidän ajokortit. Ja tietysti vakuutukset ja kaikki maksut on maksettu. Ja meillä on täällä papereita ja otetaan kuittauksia, että kaikki tämmöiset lisämääräykset on luettu, ja koska niitä tulee sitten aina välillä kuitenkin. Sitten tietysti he lähtee matkaan ja ottavat tuolta ulkopuolelta kepsit ja sitten mitä tässä on, kun tosiaan ralli alkoi perjantaina, niin tässä sitten juoksee yhtä jos toista ja sikäli mikäli tulee peruutuksia, ulosajoja, teknisiä vikoja, niin meillä on täällä tietokoneet, että me kirjataan ne sinne ylös ja yritetään myös ladata tuloslaskelmat ja mitä me saadaan. Semmoista kaikki, että tässä on hyvin erilaisia semmoisia toimenpiteitä, että kyllä välillä on tosi hauskaa. Hei, teillä on hyvänäköiset maisemat täältä. Joo, näette koko tää on tämän tosi alueen. kokemus. Tämähän on Scanian rekkoja ja tosiaan tuolla ulkona on jossain Mikko, joka osaisi kertoa vaikka kuinka paljon näistä meidän screeneistä ja näistä justiinsa, että miten me niinku seurataan. Toi oli päivällä auki, siinä oli briefing, että sitä niinku katsottiin kanssa ja näyteltiin, että tänä viikonloppuna käsittääkseni on aika paljonkin tämmöistä autourheiluunkin liittyvää tapahtumaa eri puolilla Suomeen. Sitä löytyy kyllä. Hei, teillä on hyvät maisemat, täällä on viileä, hyvä ilmasto. Joo, kyllä. Mut miten tällaisia tehtäviä voi päästä? Ai miten tämmöisiä tehtäviä? Niin, no jos joku vahingossa aviomies esimerkiksi ajaa rallia ja sitten tuntee tämmöisen kuin Tiina Suvannon, joka sitten ystävällisesti kysyy, että hei, nyt tarvittaisiin vapaaehtoista. Vaikka ei tiedä oikeastaan mistään mitään, mutta tässä kun kuuntelee, niin yrittää sitten tehdä sen mukaan, mitä ohjeita annetaan. Jep, eli just se, että pitää olla oma-aloitteinen, jos kukaan ei pyydä, ja se, että jos on kiinnostunut, heittäytyy mukaan kyllä. Ja kaikki opetetaan ja neuvotaan ja aina kun kysyy, saa neuvoa. Et sen on huomannut, että ihan sama minne tänne menee, niin kyllä joku kertoo ja ohjaa ja vinkkaa tai vähintään työntää jonkun luokse, joka sitten kertoo. Nimenomaan. Meillä on siis
ihan tämmöisiin kaulassa oli just tutin pois, että on tärkeät numerot täällä takana jopa, että sit voi soittaa kun ei tiedä. Ja aina ei välttämättä joku ole paikalla tässäkään. Niin. Tää on ihan mun mielestä hirveän hyvä informaatiopaketti tämäkin kortti. Niin, sen verran mun piti vielä sanoa, että tosiaan siihen auttamiseen ja neuvomiseen aviomies lähtee tossa viimeiselle radalle tuollaisella vanhalla Volvolla. Niin mun mielestä täällä on aina niin kuin havaittu sen, että autetaan. Et mä en ole törmännyt koskaan semmoiseen, että sanottais. On se sitten tuolla rallipolulla tai EK:lla tai mistä tahansa. Niin. Yhteisöllisyys. Siis se on ihan mahtavaa. Se on ollut hieno huomata. Itse on kanssa ensimmäistä kertaa tosiaan SM-ralleissa, niin se on ollut hieno huomata, että kuin matalaan kynnykseen voi mennä niin käytännössä keneltä vaan kysymään ja puhumaan ihan mitä vaan käytännössä. Ja just se, että joku ohjaa jonnekin suuntaan ja ollaan kuitenkin haetaan sitä samaa tavoitetta kaikkea. Nimenomaan. Mut hei, oli teidän lähtökohdat sit ihan mitkä tahansa. Teitä kyllä opastetaan ja neuvotaan. Niin, ja kyllä mä uskoisin, että vapaaehtoisia kaikataan tässäkin, tälläkin saralla. Kyllä, niitä. Et tervetuloa. Jep, juurikin näin. Ja nyt lähdetään katsoa palkintojen jakoa. Noniin. Siinä oli oikein hyvä esimerkki siitä, että itse lajista ei välttämättä tarvitse tietää mitään, mutta siihen silti pääsee mukaan, kun uskaltaa vaan heittäytyä ja kysyä. Ja just pamahti skumppapullot tuolla asumaan. Teemu taisi viiä Länsirannikon SM-ralli SM1-luokan tai voiton Länsirannikon rallissa. Pitkän päivän päätteeksi pääsee sitten rentoutumaan. Teemu meni ja voitti. No minä ainakin. Joo. Niin vaan se meni ja voitti. Ei se sen vaikeampaa ole. Niin. Katsotaan, jos saadaan jossain kohtaa muutama sana Teemulta. Täällä on isomman mediatuotannon väki ensin. Onnittelut. Hei, Teemu asumaan. Voittajana helppo hymyillä. Se meni niinku piti. No joo, se meni niinku piti. Että toki joo, vähän spesiaali kisa, kun kilpakumppaneille ongelmia heti siihen alkuun. Mutta se on joskus tällaista rallia. Siellä oli muutama kaatuma. Ulosajoja ja rengasrikkoja, jos jonkunlaista. Että ne selvitti ilman virheitä. Se meni. Ja aika pieni vahinko. Ritilläkö vähän otti osumaan? Joo, ei mitään, mutta se on ihan normaalia, että aina jotain pientä tulee. Mut se tuli mitä hait. Se tuli mitä hait. Hei, onnittelut vielä ja kiitoksia. Se meni mallikkaasti. Kiitoksia. Siinä oli lyhyet kommentit. Voittaja on tosiaan helppo hymyillä. Teemu asumaan. Länsirannikon SM-rallin SM1-luokan voittaja. Kova jätkä. Joo, kyllä se aika kova meni. Tietysti siinä oli muutama kaato Korhosella ja Korholalla, mutta anyway, voitto on voitto. Ei se kuitenkaan ilmaiseksi tullut, kun miettii, että mikä kaksikko tuossa oli kuitenkin sit jakoton podiumi. Ei tässä oikein voi muuta kuin hymyillä, kun on ollut niin mahtava viikonloppu. Ihan mahtavia ihmisiä. Tutustunut kaiken näköisiin talkoolaisiin, työntekijöihin, kaikki. Kyllä on helppo hymyillä tämän viikonlopun jälkeen. Joo, sanotaan näin, että on kyllä aika onnistunut viikonloppu. Ollaan tutustuttu niin moneen ihmiseen ja on ollut siistiä nähdä, että miten matalalla kynnyksellä pääsee niinku kysymään ja ihmiset näyttää asioita ja tolleen noin. On ollut kyllä siistit rallit ja katsotaan, tuleeko vielä tälle videolle enää muuta klippiä, mutta tilatkaa kanava. Näitä videoita tulee todennäköisesti vielä lisää. Arkisempia videoita ja sitten näitä tämmösiä reissuvideoita. Yritetään tehdä kaikkea, mikä miellyttää. Katsotaan mihin päästään. Siitähän se on kiinni. Vai mitä ne Kyllä, näin on. Sano, että tilatkaa kanava. Tilatkaa kanava. Tää ei ollut maksettu mainos.